Ja näin, tervetuloa seuraamaan Dead Space-pelaamista. Se on Rumatalla morjensta. Ja rehellisesti suoraan suomen kielellä sanottuna minua hieman jännittää tällä hetkellä, koska minä en ole, mitä mä tuossa kahtoin, niin viikkoon pelannut. Ikävä kyllä. Tuossa se on kaikki täynnä. Missä meillä on seuraava se? Tuolla. Siinäkin on kaikki. Sitten onko nelosessa viimeinen, okei? Ja sekin on reloadattu. Tosiaan uusi puku on ainakin ostettu, joo. Saha on ostettu, joo. Mettähommia siis luvassa, joo. Mikä meillä on inventoritilanne? Sahanteria meillä kyllä on, eli me voitais tätä varmaan ottaa ja vähän sen testailla tässä tarkemmin. Sitten meillä on 4 nodejakin vielä, herra jestä sentä. Joo. Joku tyyppi jossakin halusi meidät tavata, voi että, loistavasti kerrottu niinku... Joku tyyppi jossakin, en muista yhtä. Tonne suuntaan meidän pitää lähteä menemään, joten lähdetään menemään sinne. Saa nähdä, tuleeko kuinka säikähältyä, kuinka persraiskausta alkaa tulla, koska ei ole tosiaan pidempään aikaa nyt pelannut, niin ei mitään muistikuvia, että mitä pitäisi tehdä. Mutta lähdetään selvittämään asiaa pikkuhiljaa, kyllä se tästä lähtee päivä käyntiin. Se on tosi lukossa, emme päästä sinne. How the fuck do we get there? Emme voi tonne mennä. Pitääkö täällä ensin jotain tehdä? Ehkä tuohon jotain laittaa? Ei. Da fug? Game? Minä en oikein ymmärrä. Kun emme voi tuohon mitään kyllä käyttääkään, että me saa se vissiin auki. Ei. Key items. Mikä tää on? Toi. Crew key. Ei voi käyttää. Ei voi käyttää. No mitä helkkari? Sleep block B. Mihin me käytetään crew key? Johonkin meidän se vittää melkein varmasti käyttää, mutta minä en tiedä, että minne. Unlocked. Mikä tää on? Tää on vessa. Mennäänkö mä vessassa? Onko tämä vessa? On. Onko täällä porukka? Ei, mutta täällä on lisää sahanteria. Hieno. Joo. Sitten täällä on vielä jotain muutakin luttia. Oi, credits, kiitos. Niitä minä tarvitsen. Tai mä tiedä, tarvitsenko nyt oikeastaan niin paljon, että... Meillä on heltikin niinku täyteen upgradeattu. Sitten... Onko tää nyt neloslevelin suite? Puku päällä. Taitaa olla level 4. Taisi olla, joo. Return to main commons? Ei. Mitähän se haluaa, että minä teen? Pääsinkö mä ton? En mä pääse sinnekään. Elikkä kaikki ovet, mitkä on lukossa, niin mä en niihin pääse. Mä en kyllä näe, että mitä täällä pitäisi tyyliin laittaa ja tehdäkään. Joten ehkä me mennään ensin käymään tässä. Täällä ehkä jotakin tekee. Ei mitään hajua. Sleep block. Can you open the door? Tos. Onko me täällä käyty? Minulla ei ole mitään muistikuvia. No moi! Hei, mitä? Ei, lonkero! Ei, lonkero! Ei! Missä sinun heikkoutesi on? Ota siitä! Läpäpäpä! Ammuta vaan! Mihin sä tähtäät? Ei saakeli, se tappoi meidät heti! Voi ihan vittu! Get out of there, Isaac! Ei! No, minä ajattelin, että oliko vielä tavallaan joku mahdollisuus. Vielä minä painaa mitä tahansa nappia, mutta ei ollut quick time. Se oli vaan pidennetty tuommoinen kuolianimaatio. God damn it! Se otti meidät saman tien hengiltä. Well fuck! Eri aseet tuohon käyttöön ihan selvästi ja juomatauko. Nyt saakeli vietä. Ei saakeli vietä. Otetaan... Arvotaan illan lottonumerot. Otetaan tämä asia. Tietää, että tuolla ainakin on jotain meillä odottamassa. Joten... Tää tossa. Onko ne kreditte? Ne on kreditte, okei. Okay. Ois voinut olla lisää ehkä tähän panoksi. Saanko mä ensin tuolla käy? En saa! En näköjään saa!
Oi saakeli. Noni, missä sulla on? How are you still alive? Come on. Ei, siitä loppu kulit. Se on kestävä pirulainen. Se on ihan helkkarin kestävä pirulainen. Oi helvetti. Again! Oh no! Ja sitten muuten laitetaan tämä tyki laulu. Kiitos! Olipahan vaikea. Herranen aika en tykännyt en yhtään. Hirveetä. Kauheeta shaisee minusta. No, voitettiin vihdoin ja viimein. Kyllä se vaati muuten ja paljon yrityksiä minulta. How do I words? Minulta, meikältä. Ai vittu, saatana. Tykkää yhtään tosta lonkerosta. Toivottavasti sitä nyt ei tarvi kovin monesti enää nähdä. Perkele. Hirvetä shaisse. Reloading. Ja pysy siellä. Come on, open up. Joo, medipäkki saatiin aika massiivinenkin semmonen. Joten mennäänkö me tänne? Me ei mennä edes sinne, no mitä, miksi me, what? Miksi me tulimme tänne sitten edes? Jos me tonnekaan, okei, okay. Meidän pitää mennä tänne näin. What do we have here? Joo. No, täällä ei ainakaan vielä kettä. Mitä? Override the lock. Ota mä pitää laittaa alas tuota. Eiku. Mitä? Juskin esis moduli. No mennähän yritin. Hei, mihin sä jäi tummi? Hei, come on please. Isaac please. Pull down. No mennähän yritin. Noin. Pitää laittaa. Activated door lock overrided. Okei. Okay. Eli nyt me päästään niistä ovista, jotka on lukos. Jaha, sahanteri. Otetaanpa se saha käyttö. Noniin. Bring it on! Vai että leikkaa jalan irti, niinkö? Ei minusta! Hei, come on! No voihan vittu, kun on kestävä örveli. Hupu! Käännä! Kun minä pyydän, että käännä, niin käännä silloin Iisakkiseni. Enpä tykkää tuosta sahasta, en tällä hetkellä en alakuunkaan. Tai sitten tää oli vähän turhan kestävä vielä. Joten, did I fuck it up, jos se on niinku, ehkä ollut paljon parempi toi saha silloin alussa, ehkä, en minä tiedä. Did I fuck it up, mutta ihan miten tahansa, minä kuitenkin pääsin tosta skenestä, niin minä otan välitallennuksen. Koska hyi saatana, en todellakaan halua uudestaan tuota mennä. Meni niin monta tuhotonta yritystä. Meni niin monta jumalauta yritystä siinä saatana lonkerossa, että Ei enää. Life support and climate system malfunction. Hazardous condition. Please contact repair specialist. Joo, minä oon tulossa täältä. Katsotaan mikä täällä on. Joo, moi. Sinne vaan. Kneel before me. Minä vähän ajattelinkin, että sinä taitat olla vielä... Oh!
Eläpä nytte, kun minä meen täältä! Sitten kun tuossa ei ole mitään semmoista quick turnia suoranaisesti. Joo, ja sinä oot siinä. Otetaan krediitit ja mennä. Joo joo. Working on it, honey. Äläkä tees pikkusia mielellä. Minä voisin käydä ottaa happea. Tai sitten en. No, missä minä tulin tänne? Täältäkö mä tulin? Käy ottaa happea Iisakille. Ja minä täältäkään tulin. Helekkari, käytetään sitten ilmakanisteri. En löyä enää reittiä takaisin. Vais niin. Bring it on! Hei! Mene pois! Tuolta minä taisin tulla. Okei. Okay. Eli mitä täällä pitää tehdä? Oju. B. Näytäs minulle mihin pitää mennä. Tonne, okei. Okay. No mennäpä käymään siihen. Täällä on jossain jotain vikana. Nyt teistäkin on upgradeatut versiot, niinkö? Näytäpä ne sarves. Come on. Mikä vittu sinua vaivaa? Pysy paikalla, saatana. Joo joo. Käytetään nyt vaikka tuosta nui. Sitä tuo rillotaan ja moikka! Olit siinä ihan nurkan takana passissa. Ei, siitä loppu. Okei. Joo. Reloadi siihen paikka. Täällä on vähän haastavaa työskennellä, koska täällä on niin... Annappa nyt sieltä jotakin. Koska täällä on niin paljon tätä porukkaa. Nyt mä käväsin kyllä ottaa happea ihan niinku asiallisesti tuolla takaisinpäin pakitan. Ei vaan pysty, ei kykene. Pitää se viimeinen säästää sitten, kun tuolla on rauhallista työskennellä. No, ehkä vähän turhaa oli nuo ilmakanisterit käyttää, mutta käytettäväksi ne on tarkoitettukin, joten joo, sinne vaan. On. Ja nyt sitten mitä täällä? Tuonnepa, joo, siellä on jotain mitä pitää aktivoida tai tehdä. Siinä on meillä jotakin. Mitä? Sub-objective completed, joo. Ai pikkusi, ai sinäkin vielä! Hei, menkääpä pois! Can you open the door? No pitää pysähyä! Joo. Oisko ilmakanisteri antaa? Ei, kun sä hanteri. En ajatellut, että mä tänne tuun kuolemaan. Täällä on power node. Otetaanpa sekin siitä samalla. Ainakin muutama sekunti saa ajan lisse. Elikin mitä? Takaisinpäin. Mutta mihin täällä? Otetaan tuo tuosta ensin. Ja tännekö? No pikkusia, älkää! Menkää pois! No mennään nyt vittuun siitä, mene pois! Kerkesin kahtoa, että tännepäin. Open the door. Open the fucking door! Hei, avaa se vittuun novi, ei mulla ole aikaa tämmöseen. Kun mun pitää tonne mennä. Why you door no fucking opening? Avaa nyt vittu ovipeli! Jumalauta, sen takia haluat kuolla. Vitunjännätpaikat.fi Mukava.
haluaa mennä tänne, mutta ovi ei aukene ja loppuu sekunnit ja happi. Niin voi vittu, että mennä ottaa ja tulla kuolema sen takia. Perkele! Door, you had one job! Välitallennus jälleen kerran. Niitä sateilee, mutta on niin vaikeita nää skeneet tällä hetkellä. Koska minä haluan käydä tuolla uudestaan vielä kahtomassa, että jotain mä ehkä missasin. Panoksia tai jotakin, koska kaikki tarvitaan, mitä pelillä on tällä hetkellä antaa. Joten takaisin vaan. Joo. Very hazardous. Avaa nyt se ovi! Nyt käy vaan tekemässä tarkistuskierros, että onko jotain missattu tänne. Niin kuin esimerkiksi Plasma Energy! Johan täällä. Krediittejä oli. It's time. Is it now? Ah, medpack. Voitais käyttääkin se. Joo. Sitten täällä jotakin. Life support and climate system malfunction. Joo, täällä on jotakin. Krediittejä, joo. Sitten täällä huoneessa ei ole mitään, 30 sekuntia, joo. 25 kohdalla pitäisi lähteä takaisin. Goddammit, ei kerkiä kahtoa kaikkia läpi. Siinä kerkiä tuon vielä ottaa. Koska nuo ovet vähän sen vittuille, niin pitää varata se muutama sekunti ylimääräistä. Sitten takaisin vielä. Reloadataanpa. Sinne vaan. Elikkä ton kävin kahtoon. Oliks se justiinsa tää, missä mä äsken olin? Ei. Tämä oli se, missä oli something. Subobjektive oli täällä. Of course it is! Joo. Noniin. Ready back. Sitten tämä oli missä me käytiin jo. Voi vitun pikkunen vieläkin täällä oottamassa. Aivan vitun pikkunen. Siis oli oikeesti aivan tajuttoman pikkunen. Mihin tämä linkittyy? Se linkittyy tänne, okei. Okay. Oh, täällä on tämmönen. Voi että kun ois aikaisemmin hoksan. Voi että kun ois aikaisemmin hoksan. Ja nyt oli tuo ovi ja nyt vielä varmistetaan, että pakitetta, että tämä oli se, missä me viimeksi käytiin. Täällä oli sitä... Joo, tää oli tää ölli monsteri liha klönttihuone. Sulta ei pudonnut mitään. Okei. Okay. Eiköhän se nyt ole luutattu. Ainakin parhaansa mukka. Joten. What now? Joo. Meni niin paljon aikaa itsellä hukkaan tuossa lonkeron kanssa tapeillessa, että ei mitään hajua, että missä kohtaa tyyli olisi eka puolituntinen mennyt, mutta eiköhän se jossain vaiheessa. Näin se on nyt justiis. Otetaan taas vaikka välitallennus. Saatiin nuo luutit jollain hengissä ja näin poispäin. Sinne vaan. Chapter 10 tosiaan. End of days. Niin jo, end of days. Movie. Tonne. Joo. Elikkä... Mä en vielä tonne päästä edes. This is gonna be fun. Hetkinen. Call Tram. Mä käyn pakitettaan täältä poistaa jotakin. Eikö täällä ole enää mitään muuta, jos me mennään takas Tram-systeemiin? En tiedä yhtä. Katsotaan miten käy. Mikä meillä oli muuten tilanne? No moi! Säikäytit minut. Koitin katsoa tilannetta. Perkele äi. 8 ja 16. Mutta sahanteria meillä on kyllä niin perkeleesti, että tätä ruvetaan käyttää ja opettelle. En tiedä onko se kuinka... virheliike, mutta... Sehän se leviää vaan kokkelemalla, että miten täällä pitää sampua. Joo, vissiinkin tänne. Oliko? Joo, kyllä.
Ah, reloadaappa se muuten, niin sillä voi ampua myös. Sinne räjähti pomminpoika. Ja sen voi laittaa sillä niinku sahaamaan ilmaa saa tolleen. Jänskästi. Jänskästi. No, itelles. Tai sitten sitä voi tollain ampua, mutta joo. En ole ihan täysin varma itsekään vielä, että miten tää nyt pitäisi toimia tää saha. Haudas saha work. Vai sieltä tulee vielä nuijapä. Ouu, mitä? Come on, sulla meni sahanterää pää läpi, koska sä et ole mitään muuta kuin pää. Ja sitten sen vastaa kuin mies. Joo. Mietin, että milloinhan joku hyökkää meidän selekkeen. Lisää sahanteria. Joo. Hiljaa. Älä jää lätise siellä. Pysykö tää fuck ääri? Onko meillä hettiä käytetty? Ei ole. Ei ole! Potentiaalinen paikka tuolla alakerrassa nyt joku hyökätä kimppuun, jos ei ole jo ottamassa. Se on muuten semmonen tilanne aika varmasti, että tulee ja paljon. Paljon nyt niitä saakeli öllejä sinne. Mahdollisesti saattaa tulla, koska siellä on ne ruumiit. Tulee niitä muodonmuutos. Body is ready, ellei en tiedä. Otetaan välitallennus kaiken varalta, jos sattuu käymään huonosti. Jos me edes mennään sinne. Mennään. Oh no. No mennäänpä sitten. Koitetaan muutama saaja otettua tähän lähettyville ensin. Jep, sinä sieltä ihan aikana. Ajattelin, että kun nää tänne spawnaa, että niitä ei kannattanut aikaisemmin ruveta niinku päitä näitä hakkaamaan pois. Koska tosiaan spawnaavat tän. Takaisin nämä perhana ruumit. No. Sulla on vielä pää. Irti se pää nyt, perhana. Sitten jos tänne ei spawnaakaan niitä... Tulehan tänne kavereitten kanssa. Niitä... Lepakko, hupakko monstereita, niin... Sitähän tämä on taas aika turhaa, mutta parempi olla ja tehdä näin. Better be safe than sorry. Mahdollisimman monta ainakin ottaa tästä näin heti. Kerta pystyy, niin miksipä ei. No. Go away. I want that guy with the glasses. Noni. Lähtikö? Ei lähti. Come on! Come on! Noi. Hetkinen. Se on varmaankin jonkinlainen alttariversio. Se ei olla se itse markkeri, mutta joku tommonenhan se muistaakseni oli. Where's Mega Jesus when you need one? Joo. Okei. Okay. Me voitais käydä storeissa, kun meillä on kerta mahdollisuus siihen. Niin mennäänpä käymään storeissa. Käy mun kahtoa, oliko meillä myytävä. Eikö tää on tänne? Meillä ei oikeastaan on myytävä. Okei, ja seifissä ei oo mitään. 12 tonnia. Se on aika nättiisti. Se on aika hyvä määrä. Meillä on yksi nodeekin vielä tosiaan. Saatiin yksi heti taas lisse. Mutta haluanko mä saman tien käyttää 10 tonnia ostaa lisää nodea vai pitäisikö säästää? Pitäis ehkä välillä säästellä. Joten säästellä ja mennään vaan eteenpäin. Jos sattuu käymään heikosti. Täällä oli vielä yksi kaveri. Eikä tänne ketään näitä vielä tulee. So it was useless, yay, jos tänne myöhemmin pitää vielä tulla takaisin. En tii, mihin me mennään? Mennään me tonne. No mennäänpä sinne. Pot
tutkitaan niitä tuolla. Hello? Got your leg, boy! Niin montako tuota niin, että menee sahanterästä? Ei, hyvänä aika. Käännä. Kiitos. Ei mennä ollenkaan kääntämään. Niin montako, että menee tyyliin sahanterästä jalat irti? En minä ainakaan huomannut, että ne lähti irti. Saatana viet. I do not like this. I get a bad feeling about this. Ei saatana. No edetään pikkuhiljaa ja niin poispäin.